Metox-H alkaa rakentaa ihania koteja Espoon Finnooseen. Tämä merellisen ja modernin kaupunginosan suunnittelun tärkein lähtökohta on kestävä kehitys. Siihen kuuluu olennaisesti muun muassa vahva panostus pyöräilyyn sekä joukkoliikenteeseen. Koska Finnooseen on tulossa oma metroasema noin 2-3 vuoden päästä, hyppäämme nyt fillarin satulaan läheisessä Matinkylässä ja lähdemme tutustumiskierrokselle. Suomenlahden lintualtaat, Finnoon suojaisa satama sekä Hyljelahden hurmaavat rantamaisemat sykäyttävät luonnon ystävää kauneudellaan. Meren kimmelystä katsellessa unohtuu helposti, että olemme edelleen metropolialueella, vain 12 kilometrin päässä Helsingin keskustasta. Finnoon innovatiivisesti suunniteltu alue rakentuu meren ja länsiväylän väliin, tarjoten miellyttävän väljää asumista. Silti välimatkat tällä urbaanilla alueella tulevat olemaan lyhyitä. Alueen palveluntarjonnasta tulee myös todella monipuolinen, ja jo nyt Finnoon välittömästä läheisyydestä löytyy lukuisa joukko päivittäistavarakauppoja sekä sisustamisen palveluja. Oman mainintansa ansaitsee myös herkkusuiden suosikki, ravintola Factory. Parissa minuutissa täältä hurauttaa myös isoon omenaan, josta löytyy saman katon alta todella kattavat palvelut. Voikin sanoa, että Finnoo on ainutkertainen yhdistelmä urbaania, mutta luonnonläheistä, kestävän kehityksen periaatteille rakennettua asumista. Siksi jo ensi vierailulla mieleen saattaa hiipiä ajatus, olisipa ihana jo päästä muuttamaan tänne.